Oli ihan oikeesti aika vittu halpamaisesti tehty. Ihan oikeesti, toi sattui ihan saatanasti. Voitko pyytää? Voidaanko me nyt lähteä sinne vitun baariin? Ihan oikeesti! Vittu mä en jaksa tätä näyttää yhtään! Ei vittu tää on. Kuka on lähdössä sinne baariin? Ota, sano vielä uudelleen. Kuka on? Ota nyt. Voi. Timppa, lähdetkö sä baariin? 400 € kamera, älä koske siihen. Voimis hiljaa. Kuka on lähdössä? Oot sä lähdössä? Voimis. Ei vittu tää on. Kuka on lähdössä sinne baariin? Ota, sano vielä uudelleen. Kuka on? Ja myös alavatsaan. Ei vittu tää on. Kuka on lähdössä sinne baariin? Ota, sano vielä uudelleen. Kuka on? Voidaanko me nyt lähteä sinne vitun baariin? Ihan oikeesti! Vittu mä en jaksa tätä näyttää yhtään! Kuka on lähdössä? Ja myös alavatsaan. Voidaanko me nyt lähteä sinne vitun baariin? Ihan oikeesti! Vittu mä en jaksa tätä näyttää yhtään! Penguins Capitals, round 1. Oot sä lähdössä? Kuka on lähdössä? Oot sä lähdössä? Kuka on lähdössä sinne baariin? Kuka on lähdössä? Kuka on lähdössä sinne baariin? Oot sä lähdössä? Kuka on lähdössä? Oot sä lähdössä? Voimis. Vaihdan nyt! Joku raja. Koska vittu se sattuu. Se sattuu.